Lelly Wauffa. Moi mun maailma. Arvatkaa hei mitä? Mä näin viime yönä ihan kauheeta painajaista. Joku zombiengi juoksi mun perässä. Ja sit vielä yks hampaaton Hannibali. Se ei mun tiedä. Vielä ilman lupaa. Ihan kauheeta. Enkä mä todellakaan ala. Ei sillä ollut mitään oikeutta kajota lasten arvotavaroihin. Mä soitankin mun asianajajalle heti paikalla, jos mä kerran vielä näen sen Hannibalin tyypin. Mä nimittäin heräsin ihan kauhusta kangastuneena ja laitoin heti kaikki valot päälle. Sit mä tietty huusin. Ja kaikki johtui siitä typerästä Halloween-elokuvasta, jota telkkarissa näytettiin eilen. Isiriens juoksui jalkaa mun huoneeseen ja käski mun heti paikalla olemaan huutamatta. Enhän mä voinut siihen mitään, et mun teki mieli huutaa. Enkä mä olis todellakaan uskonut, et isi ois noin kylmä sydäminen. Niinpä mä en totellu. Omanpa oli syynsä, kun sehän se asensi sen telkkari mun huoneeseen. Varsinkin kun se ties koko ajan, et siehän näytetään ihan kauheita filmejä. Miksei se vaikka irrottanut sitä telkan töpseliä tai jotain? Miks se vaikka jäs mä kattomasta sitä? Ihan sata varmana, sehän ties, et eihän mä tottele. Ja ikärajoitukset on ollut tarkoitettu vaan pikkuskideille. Mä en todellakaan saanut unta enää sen jälkeen. Ja mä pakotinkin sit isukin istumaan koko yö mun vieressä. Eihän sen tarvii mennä aamuisin kouluun. Ei muuta tällä kertaa. Mä meenkin tästä nyt päikkäreinä. Toivottavasti sun isi on vähän viksumpi kuin...